Mustan rankkailirallissa on sellainen filosofia, että me yritetään tehdä niinku tärkeistä ja vakavista lauluista aiheista lauluja. Ja tämä seuraava laulu on erityisesti sillä. Se kertoo siitä, että miten tärkeää on erilaisuuden kohtaaminen. Sellainen hyväksyntä, että... Mikael, mitä? voitko alkaa niinku luennoimaan tässä nyt? Mä ajattelin kertoa, miten tärkeää tää laulu on. Niin. Kuule, kitarakoore lähdetään soittaa. Selvä. Ykkökone! Toinen ruusu pinkeistä. Aus. Neljäs pinki siileistä. Söpö ja mun tietin aus. Meistä on moneksi ja meitä asuja. On monemmalta monituista omituista kappaletta. Toinen avakkaalista. Neljäs voittomaalista. Go go hyvä Ruotsi! Meistä on moneksi ja meitä asuja. On monemmalta monituista omituista kappaletta. Älä yritä minulta ymmärtää. No en varmasti yritä siltä ymmärtää. Teidän muidenkaan ei kannata. Yritetään toisiamme kantajuta. Pitää vain hyväksyä toinen juuri sellaisena kuin se on. Ja sellaisena siitä tykätä. Ja sellaisena siitä tykätä. Aikuiset on kummia, ne uskovat toisiaan halia. Eikä ne sano kuinka paljon toisilla pitävät. Mutta Facebookissa kaiket tykkäävät. Meistä on moneksi, meistä on moneksi, meistä on moneksi, meistä on moneksi, meistä mukaan, meistä on moneksi, tulkaa vaan mukaan. Meistä on moneksi, meistä on moneksi, meistä on moneksi, meistä on moneksi. Hyvä, näin mennään. Vielä kerran. Meistä on moneksi, meistä on moneksi, meistä on moneksi, meistä on moneksi ja meitä asuja on monemmalta monituista omituista kappaletta. Älä yritä minulta ymmärtää. No en yritä siltä ymmärtää. Teidän muidenkaan ei kannata. Yrittää toisiamme tajuta. Pitää vain hyväksyä toinen juuri sellaisena kuin se on. Ja sellaisena siitä tykätä. Ja sellaisena siitä tykätä. Ja sellaisena siitä tykätä. Ja sellaisena siitä tykätä. Ai! Anteeksi. On meitä erilaisia, mutta on Just. vähän väärin erilaisuutta. Kyllä. Just päivitin teistä Facebookiin kuvan, että Jee. aika sopiva biisi oli tähän hetkeen. Yes. Mahtavaa.